Welcome to Finland. 久しぶり。どうですか How was the flight? 長かった。長かった Joo, se takaisin matkan jälkeen, joo. Mutta mä ajattelin, se on kiva siinä. Si. Vesino. Neljästä. Silmäkarkki. 48 tuntia ollut niin Tomi loppui ottaa silmät väsymyksestä ja Hikari alkoi taas allergia. Ai niin. Panit siihen koko lihan loppulihan siihen yhteen. Mitä? Joo, se menee naimisiin vähän myös sitten niin torstaina just jääneet sinne sitten. Se on onnistanut töiden kanssa siellä ja Tavoitteena olisi, että aina ilman kansaa on Riikan kriski. Tuossa voi olla liike. Sanakas on nyt nähtyä. onko nää pieni? Karasilmä. Vähän ruskea väri. No. Hyvä tuttu. Joo, varmaan joo. Muikut ja muussit. Muikut ja muusi. Parasta. Täällä lukee yksi annos. Joo. Yksi okonomiyaki. Voi tehdä 3 kertaa.
kaupassa löytyy okonomia-kierohetta. Ongelmapannut, niin siinä pitää olla mahdottomasti öljyä. Ja sit voit niinku vihanneksia semmosia maistaa. Pehmeä. Joo, uusi kallen. Olisi hyvä ihan grillata. Grillata. Poikapäällä. Voisi ostaa jotain palvikinkkua tai jotakin, jos olisi halunnut. Ei taida. Sipulitee okonomiakin. Sanot ei syö paljon. Mikä on ei paljon? Varmaan. Rips にする? Rakastamalla ja kunnioittamalla toisianne ja olemalla ystäviä keskenään te solmitte tiukimman liiton. Suomen kesä. Suomen kesä. Hashtag Suomen kesä. Juhannus. Joo, hashtag juhannus. Pre-juhannus, ei vielä juhannus. Kun yön sydän lyö, saa silmämme. Oi. Elämä ottaa ja antaa. Eli kisat alkakoon, ja jos joku kaatuu, niin toivottavasti edes hauskasti. Kiitos ja sen. Hyviä vinkkejä. Siis sehän pitää ampua silleen kiinni siihen. Tää kunnon vittu elf, vittu. Elf-säri. Elf. Art. Tää musavisa. Okei. Niin on. Joo. Missä meni laatus? En mä tiedä. Onks meillä tuolla voita? Mitä? Onks meillä voita? Tätä ei sit saa uusia. Oliko tää yksilö vissiin? Sitten tuloksia tästä. Tiina, jalan alla. Hei! Oi! Nyt aletaan tekee. Jos kaikki haluaa alkaa tekee, niin minkä mies? Kohotetaan. Jos Jomppa ja Tumu nojaa vähän niinku etsiä. Kieltäkäs Kaksi. Ja kakkosia. Tomi 170. Hyvää peliä. Jos Tomu olisi suorittanut kaikki lajeita... Mitä vittu? Ei se niin juomaksi yhtään, se kaikki näissä helvettiin.
Onnea vai! Onnea! Poika saunaa! Joo, käy hakee. Ja parit kuvat. Ja siellä, ja voittajakuvat. 12 vuotta. Pitkä. Just se. Helppoa silloin tällä. Enää tää lautoja vittu tähän pistä saatana haisee paskalla. Kunnon lauta. No nyt varsinkin sillä toisella kissalla, että tuossa diabetesillä pitää tästä insuliinin joka päivä. Kun on asuu siinä niin kuin, samalla Tästä pihvi. Joo. Voidaan tilata. Hot-soosi. Hot-sauce kareva. Onko meillä? Kareva. Aleva. Mitä? Kädekumaisessa. En muista. Mikäs se olisi se? Oot siis osamadesta. Oot se osamadesta. Oliko se sitten? Kiitos. Joo. Kiitos. Lukasta. Maailman suosituimmista kaikkia aisteja kutkuttavista taideelämyksistä nähdään Tampere-talossa, kun Van Gogh Live-näyttely avautuu 25. kesäkuuta. Tutustu myös Tampere-talon muihin kesä... Simakka. Wow. Pieniä. Vai yksi? Yksi on siellä muutama, sitten tuolla takana on kanssa. Kato, tomatit on keltaisia. No niin. Kuivunut. Ei se kuivuttu varmaan.